ja samana vuonna myös aikuisten Euroopan mestaruus maasto kultaa. Kakkosena tulee Maija Kukkohovi, sitten kolmantena Maria Söderström ja sitten tuo joukko siellä takana, jossa on numero 47 Mari Niskanen ja nyt alkaa jo sitten tämä Oulun tyttö Jana Ahonen hieman hiipua, mutta ja siinä joukkoa, joka on jäänyt jo puoli minuuttia, kun 1,3 kilometriä on tässä kohtaa juostu tätä naisten 6 kilometrin matkaa. 31 juoksijaa mukana tavoittelemassa naisten maasto mestaruusmitalleja. Anne-Mari Sandelilla on 500 metriä matkaa maaliin. Hän juoksi ensimmäisen 2 kilometrin aikaan 6.54. Sitten 4 kilometriin tultiin ajassa 14 tasan, eli aivan tasaista vauhtia. Ja jälkijoukot ovat jääneet sitten Annukasta parinkymmenen sekunnin luokkaa. Tässä ei tule kuitenkaan se joukko, joka on nyt tavoittelemassa mitalleita. Eli siellä ovat Maria Söderström ja Maija Kukkohovi, jotka ovat seuraavissa asioissa sitten kiinni Annukan takana, mutta ero oli 4 kilometrin jälkeen seuraaviin juoksijoihin 42 sekuntia, eli parikymmentä sekuntia per kierros. Anne-Mari Sandell on pystynyt kasvattamaan etumatkaa lähimpiin kilpailijoihinsa, mutta tässä tulevat sitten nämä. Ja Marjo Venäläinen on tullut mukaan myös taistelemaan seuraavista sijoista. Siinä on 3 Maria Söderström, 4 Maija Kukkohovi ja sitten Marjo Venäläinen numero 23. Ja nyt käydään kyllä ankara taistelu sitten hopeasta ja pronssitilasta. Yhden näistä on jäätävä mitaleiden ulkopuolelle. Kuka se on? Se jää nähtäväksi, mutta tässä tulee Anne-Mari Sandell kohti maalia. Hän voitti Ahvenanmaalla lokakuussa tämän matkan Suomen mestaruuden 5. kerran. Ja silloin aika oli 19.46 täällä tuulisissa oloissa ja 2,1 kilometrin radalla. Aika painuu yli 21 minuutin. Sandellin ei tarvitse paljon vyöryttää itseään. 21.09 näyttää olevan voittoaika ja nyt kello käy sitten seuraaville. 21.07 näyttää tuohon tulevan sitten epävirallinen voittoaika ja kolmikko, jossa ovat mukana viime vuoden kolmonen Maria Söderström kolmonen rinnassaan. Numero 4 Maija Kukkohovi ja sitten Marjo Venäläinen, joka 97 maastoissa oli kolmantena, mutta Kalevan kisoista on ollut 1500 metrin ja 800 metrin kultamitaleita tullut 90-luvulla roppakaupalla. Ja tämä Mailerin kiri näyttää purevan. Marjo Venäläinen tulee hopealle ja eroa ei synny kovin paljon tässä. Nyt sitten Sandeliin ei ainakaan sitä minuuttia, jota ounasteltiin. Venäläinen ottaa tässä hopeaa. Sitten hänen takanaan Kukkohovi tulee ottamaan pronssia. Ja näin Kukkohovi sitten kolmanneksi ja sen jälkeen Maria Söderström tulee neljänneksi. Söderström oli se, joka joutuu antamaan periksi tässä vauhdissa. Ja viidenneksi tulee kilpailussa Marika Mikkola. Kuudenneksi hänen takanaan on rynnistämässä ilmeisesti Mari Niskanen. Kyllä, ja siellä takana sitten taistelee seuraavasta tilasta Anne Jääskeläinen. Mutta nähtiinpähän tässä nyt sitten oikea kunnon loppukirikin näistä Sandellin takana käytävistä sijoista. Siinä numero 24 tuli maaliin, sitten 38 Tarja Vesaluoma, 41 on Satu Levelä, joka tekee siis juoksuradoille paluun. Sitten siellä tulee Jaana Ahonen ja 21 on Kaisa Lettojärvi. Ja siellä tulee myös sitten maratonari Ritva Melender, nykyisin Nurman urheilijoista entinen Ritva Lemettinen, ja hänkin kisassa mukana. Näin joukko on maalissa, mutta ylivoimainen voittaja siis Anne-Mari Sandell. Bostonin maratonkokeilu on takana. Bostonissa aika oli 2.35 ja olympiakisoihin tarvittu raja jäi 2 minuutin päähän 2.33 ja nyt sitten radalle tämän jälkeen. Anne-Mari Sandell 6. maastomestaruus naisten 6 kilometrillä 21.09. Marjo Venäläinen kakkosena 49 sekuntia perässä. Maija Kukkohovi
kolmantena 51 sekuntia, Söderström tasan minuutin, Sandelia jäljessä sitten Mikkola, Niskanen, Jääskeläinen ja Vesaluoma. Anne-Mari Sandel, taisi olla kuudes perättäinen naisten suomestaruusmaastossa. Miten on mahdollista, että olet näin voittamaton? No, mä olin jo sitä ennen. Mä eka kerran menin 8-9 12-vuotiaana 16-vuotiaihin nuoriin ja sieltä se alkoi se voittoputki. Ja se on pysynyt tähän asti, että yhden kerran mä en ollut mukana, että sen takia yksi puuttuu. Miten nyt on sinun maratonsuunnitelmasi? Pikku takaisku tuli tuossa kokeilussa, mutta onko se edelleen mukana? Aiotko juosta, jos olympiakomitea sulle suo paikasi? Niin? Kyllä, totta kai. Ja nyt on maratonin jälkeen, oli ensin huilua ja nyt on kova treenikausi käynnissä. Ja varmasti ratakisat saa vähän odottaa, että nyt treenataan ja sen ohella sit vaan näitä kisoja ihan treenin kannalta. Eli sä oot selvästi painottanut asiaa sinne maratonin puoleen? No kyllä joo. Kympillä ja vitosella myös yritän aareja, koska mulla ei sitä maratonilla on varmistaakseni paikkani. S-maastojen viimeinen matka on alkamassa. Tätä ennen juostiin miesten 19-vuotiaiden 6 kilometriä ja odotettu ja oletettu tulojärjestys maalissa. Jukka Keskisalo voittajana, Aki Mustonen kakkonen, Juuso Lehtinen kolmas ja Matti Luokkanen neljäntenä. Mutta nyt siis miesten 4 kilometriä. Marko Kotila puolustaa mestaruutta. Hän voitti viime vuonna ja sitä edellisenä vuonna. Sitten Jari Matinlauri, Juha Helsteen. He kävivät lokakuussa Ahvenanmaalla tiukan taistelun voitosta. Voittoaika silloin 11.38. Kotilalle Matinlauri teki tiukasti vastarintaa Aulangolla. Viikko sitten Marko Kotila voitti. Juha Helsteen oli kakkosena ja Janne Holmeen hän oli kolmantena. Mukana myös numerolla 6 Jukka Savonheimo, 7 Mika Maaskola, 8 Juha Nurminen, 9 Juha Kukkamo, 21 Teppo Syrjälä, häntä kannattaa katsoa. Kuriositeettina tietysti Antti Vasala, 39, 42 numerolla Ville Hautalankin pitäisi tässä olla mukana, mutta muistetaan, että hän oli 12 kilometrin matkalla jo kolmantena, se varmasti rassaa. Ainakaan näissä meidän listoissa Ville Hautalan nimeä ei ole vedetty pois, mutta katsotaan nyt sitten, onko Hautala siellä. Sen sijaan Ville-Veikko Sainio, jonka piti palata radoille, hän ei ole mukana. Eli kaiken kaikkiaan tässä säntää matkaan 71 juoksijaa ja numerolla 1 siis Marko Kotila, 2 Jari Matinlauri, 3 Juha Helsteen. Siinä viimevuotiset 3 mitallistia tältä matkalta. Pasi Mattilahan on ollut myös mitaleilla tällä matkalla ja viime vuonna tuli pitkän matkan mestaruus Ahvenanmaalla puoli vuotta sitten. Pasi istuu tässä vieressäni. Pasi, minkälainen kilpailu tästä 4 kilometrin kisasta on tulossa? No, mä nostaisin Kotilan Markon kyllä ihan ykkössuosikiksi tässä. Ja Helsteen Juha on viettänyt talven ihan hyvin ja kehittynyt. Ja sitten Matinlauri Jari juoksi hyvän hallikauden, että kyllä mun mielestä syksystä ei pitäisi olla kärjen osalta paljon muutoksia tapahtunut, ainakaan en usko siihen. Ja Kotilan Markon kanssa juttelin tuossa oman kisan jälkeen ja sanoin, että lähden nyt sitten kovaa alkuun, että juokset ekan kierroksen ainakin kovempaa, mitä pitkällä juostiin. Ja Marko nauroi vaan, että kyllähän ottaa rauhallisesti alun, että saa nähdä nyt. Sinä kävit Clevelandissa juoksemassa maratonin 2:18. Se varmasti painoi sinun suorituksessasi tänään. No kyllähän se nyt varmaan askeleessa jonkin verran vaikutti semmoista terävyyttä pois, että lihas ei ole ehkä vielä palautunut, vaikka elimistö muuten olisikin, että mä olin viime sunnuntaina jo juokseen Hunajahylkässä Harjavallassa ja se meni silleen minuutti 50 hitaammin kuin parhaina aikoina 10 kilometrillä, että en olisi tähän tämänpäiväiseen suoritukseen vielä viime sunnuntaina pystynyt, että kyllä palautuminen on hyvässä vauhdissa. Hyvä, ja maratonille vielä uskoa riittää ja tälläkin kaudella sellainen juostaa. Kyllä se juostaa, että jos nyt ei enää kesällä uudestaan tässä muutaman viikon päästä, niin ainakin sitten syksyllä. Hyvä, ja siellä näkyy muun muassa numerolla 60 kuvan keskellä tuossa hetki sitten Tommi Ekblom, joka on viisinkertainen tämän lyhyen matkan maastomestari 80-luvulta. Joten Tommillakin vielä vauhtia riittää, mutta todellakin Marko Kotila, ehdoton ennakkosuosikki, 25-vuotias Marko Kotila, joka
Ruotsi-Suomi-maaottelussa Göteborgissa oli 5000 metrin kakkonen ja hakee nyt siis kolmatta voittoaan. Ja Markohan on harjoitellut Trinidad Tobagolla tuossa syksyllä. Ja... Joo, Marko oli tammikuussa siellä sitten Seldon Monderoin mukana. Ja harjoitteli siellä hyvin ja kovaa, mutta sitten sen jälkeen paluu kotimaahan ja muutos sieltä Toholammin ilmastoon, niin se ei oikein onnistunut, että hallikausi meni sitten penkin alle. Ja sitten maaliskuussa oltiin Portugalissa, niin siellä sitten taas rupesi juoksu kulkemaan paremmin. Ja Hautalan Ville on tuossa kuvissa kanssa, että... Kyllä, siinä meni 42 rinnassa. Lahden ahkera on sitten saanut puhuttua ympäri. Kyllä, tässä käydään myös joukkuekilpailu. Siinä oli kärkijoukossa myös Tuomo Lehtinen. Suuremman urheilijoista, jota ei kannata missään nimessä väheksyä, mutta alku näyttää olevan juuri sellainen kuin ounasteltiin. Marko Kotila on kärjessä ja siinä on sitten neljän juoksijan ryhmä. Tämän Seldon Monderoin piti juosta myös tässä, mutta ei taida olla kilpailun ulkopuolella mukana näitä Lahden ahkeran kanssa harjoittelevia juoksijoita. Katsotaan siinä siis Kotila, sitten tulee Matin Lauri. Ja kumppanit siinä 3.51 on tämä 1,3 kilometriä taitettu. Siinä meni Hautala ja joukkoa tulee täällä huiman näköisenä. Hieman yli 70 juoksijaa mukana ja osanoton varmistusta ei tullut sitten 22 juoksijalta, joten sen verran tämä porukka vähentyy. Mutta joka tapauksessa nyt käydään miesten 4 kilometrin maastomestaruudesta tiukkaa taistelua. Ja Marko Kotila, Jari Matin Lauri, Juha Helsteen ja kumppanit ovat siellä tiukasti kärjessä, kun ensimmäinen kierros tässä pyyhkäistää menemään. Aurinkokin paistaa. Miten muuten tämä tuuli, hankaloittiko se yhtään suoritusta 12 kilometrin juoksussa? No, siinä on pari vastatuulipätkää, mutta ne on onneksi suht koht lyhkäisiä, että kun sen vaan jaksaa, siinä sitten tää kisakeskuksen alue, niin se on noin 300 metriä tuossa vastatuulta ja sitten tuolla puolessa välissä on vielä semmoinen 150 metriä vastatuulta, et ei se kauhean paha ole. Voisi olla ehkä pahempikin, jos puhaltaisi tuolta, onko tuo nyt sitten joki vai järvi, jos sieltä päin puhaltaisi, niin olisi pahempi. Parikymmentä metriä on Kotilan etumatka, kun tullaan ensimmäinen kierros, eli kohta puoleen matkaan. Ja sitten siellä seuraavat Matin Lauri, Helsteen ja Tuomo Lehtinen. Odotettu ryhmä on Kotilan selän takana, mutta Kotila näyttää jo ensimmäisellä kierroksella ottavan tässä itselleen sen verran etua ja eroa, että kolmas mestaruus peräperään on aika hyvin Marko Kotilan haarukassa. Toholammin urheilijoiden 25-vuotias Kotila. Lasse Mikkelsson valmentaa ja pituutta 80 senttiä, painoa 68 kiloa. Ensimmäinen 2 kilometriä tullaan hieman päälle 6 minuutin vauhtia. 2 kilometriä täyttyy näin Kotilan johtaessa 6:02 ja sitten se jälkijoukko, joka tulee siellä, taistelevat seuraavasta mitaleista. Kakkonen Matin Lauri, kolmonen Helsteen ja sitten Lehtinen 46. Ja numerolla 91 siinä on Sami Valtonen, hänkin näitä 1500 metrin menijöitä. Ja tässä jälkijoukkoa siinä Hautala parikymmentä sekuntia jo kärjestä jäljessä. Tämä juoksu hienoa! Marko Kotila jatkaa hyvännäköistä menoaan. Edelleenkin ollaan tuolla Mansikkanokan lenkillä ja tullaan sieltä tuohon väliaikapisteeseen. 4 kilometriä on siis tämä miesten lyhyempi matka ja kun ollaan tarkkoja, tarkistusmittaus osoitti, että rata on 2 kilometriä ja 100 metriä eli 4,2 kilometriä. 9,53 tuohon 3,3 kilometriin Kotila vetäisee. Lokakuussa voittoaika Kotilalla Ahvenanmaalla 11,38. Ja nyt otetaan jo sitten mittaa täällä jälkijoukoissa. Siellä on Helsteen. Matin Lauri on nyt pudonnut. Lauri on pudonnut siinä. Siellä muut taistelee pistesijoista. Eli onko tuo leiritys vaikuttanut Matin Laurin suoritukseen? Mä en itse asiassa tiedä, koska Jari tuli sieltä Marokosta, mutta se korkealta alastulo, niin se ei ole aina ihan ongelmatonta. Et siinä voi tulla huonoja päiviä. Ehkä tämmönen kävisi selityksestä. On
49, Antti Vasala siinä niin. 47 oli Janne Saarni. Eli Antti Vasala Lahden ahkeran edustusasussa eteli siinä menemään, mutta ei aivan näissä pistesijoissa kiinni. Ja tässä tämä joukko on jo jäänyt yli minuutin Marko Kotilasta. Marko Kotila on siis rynnistämässä kolmannen kerran miesten lyhyen matkan maastomestariksi. Valitettavaa tietysti oli se, että Janne Holmeen, joka viime vuonna voitti 22-vuotiaiden sarjassa mestaruuden, ei ole nyt täällä sitten taistelemassa näistä maastomitaleista, mutta radalla kesällä nähdään sitten. Kotilakin varmasti haluaisi nyt radalla sitten näyttää jollakin tavalla 1500 metrillä omaa kykyä ja kuntoa, eli päästä tuonne 340 alle. Niin ja mun käsittääkseni Markolla on lähinnä tavoitteena vitosen olympiaraja, ja totta kai Markolla meni viime kesä aika lailla huonosti noiden takareisi selkävaivojen perusteella, ja vasta sitten Ruotsi-ottelun aikoihin alkoi juoksu taas maistaa, ja totta kai se ratamenestys ja hyvät ajat tois niinku arvostusta paljon enemmän. Marko Kotila tulee kolmannen kerran lyhyen matkan maastomestarina maaliin. Sitten takana käydään tiukkaa taistelua seuraavista sijoista. Valtosen Sami. Sami Valtonen, 1500 metrin tiukka meni ja Kalevan kisoissakin kakkosena ottaa loppurynnistyksen ja spurtin ja tulee kakkoseksi sitten Juha Helsteen. Ja hyvin käy siinä myös Tuomo Lehtinen taistelua ja aika rinta rinnan tullaan. Taisi olla niin, että Lehtinen tuli kolmanneksi ja Helsteen jätettiin neljänneksi. Sen jälkeen sitten Teppo Syrjälä ja Timo Kero ja joukkoa tulee. Siinä tulee Jari Ikäheimo, sitten 38, joka on Petri Kykyri. Ja sitten Mika Maaskola hänen jälkeensä maalissa. Ja siellä tuli sitten lopuksi Jari Matin Lauri Maaskolan jälkeen maaliin. Tässä tämä ryhmä ja Ville Hautalakin tulee siellä hieman päälle 10 sakissa maaliin. Ja 40 sekuntia suurin piirtein tulee eroa voittaneeseen Marko Kotilaan. Eli aika odotettu juoksu tässä on. Ja nyt siellä rynnistetään, kun tämä miesten selvittelypiste on aika nopeasti tämän maaliviivan jälkeen. Mitä kärkeä?